How long did that house go? Standing ahead. Hello. Ehkä asuin siihen. Flash! Oh! Jätti miinus 52. Enemy taas down. Yksi paska. Mä ei olekaan kysyvät. One enemy remaining. Sake ylhäällä. Kiitos kun kaikin sake on. Revealing area. Minne se ampui sen? En mä tiedä. Älä nyt vittuun, bye! Oo, Kerttu juokse! Varmaan se selvi, tapa se! Kassim, hyvä Kassim! Kassim, ai! Mä ammuin se 94. Varmaan se ei kuollu. Ja kakkapetteri. Se on Nero. Ei vaan. Ei Nero kakkaa sisälle. Mut Petteri se kyllä. Nero Petteri. Pari paprika saa yhden tapa. Saa nyt mitä saa tapa. Laitan... Älä kato. Joo. Mä en tiedä, kelle se... Laitan... On meni sit 100 tehty. One enemy remaining. Flawless. Reloading. That was clean. Good shot. Keep Thank it up. You. Good shot. Thank you. I'm kind of feeling myself right now. Y'all better keep up. Y'all better keep up. Varmaan mä tein omenista 54 damage. Mitä vittu aasa hiili? Okei. Okay. Mennäänkö me tota... Sitten Reina lähti. Miten... Mennään vaan. Joo, se Reina lähti. Tule. Se oli äsken. It's all team girl. Yo, go. Let's go. Be on all team girl. Me. Susta on nyt tyttö. Oi, vittu. Spike down, C. I have to spike down. Crystal Boy onkin tuolla ihan toisessa paikassa. No se varmaan teillä on. Niin joo. Teltsa. Huh. Se on vieläkin se jätti. Täältä tulee. Tuleeko? Joo. Mitä jotain meteloja. One enemy remaining. Ois pushaa sinne. Silloin hyvä healthy. Taas, tuu plassisti. Ei tappaa. They're a mess over there. They're a mess over there. Se Ren tuli takas. Varmaan laittaa häkit päälle. Tääs niillä on rahaa. Niillä ei mitään rahaa. Ei niillä on, mennään tänne. Me voidaan edelleenkin meidän PC:lle. Niillä on rahaa. Niillä on yhden ehkä oppiraat, mut se on toi Reina, joka lähti. Keep them cornered. Mä laitan aluks tolla sen sokeutuspaskan. Okei, okay. Anna mennä. Mennä, okay. Meka. Watch your eyes! Spike drops.
Miks tää meidän koko juttu vaan tyssä? En mä tiedä, kaikki vaan jäi seisoo. Someone see. Hiili, missä Sage? Okei, paikkaa. Joo. Hei, jonkun pitää nyt kattoo tää kolmia. Please heal me, Sage! Sage! Thank you. Kuka nyt takaisin kattoo näitä kulmia? Koska joku ampui jossain. No se oli täällä. Oli täällä yhden. Tossa oli kattoo. Miten vitussa se ei tuo päällä? Vitun perseasen, miksi sä latasit noin hitaasti? No ei varmaan ylätä tonne. Ei, mutta ei se ehdi. Ja ottaa varmaan mua. Oi se kuoli hyvä. That's going to the highlight reel for sure. Look at me. I know that I am by your side. Granaatilla jättiin 55. Se antoi mulle tämmösen skinin. Kato. Näytä. Oi oi oi. Toi on tommonen... We go. Tässä on tää mörön naama. Oh, tämmönen monsteri. Se on niin. Se on. Joo. Sitten se roikkuu tommonen rameen kulma. Oispa rameen. Enemy spotted B. Reloading. Bomba ya. Saitte jo tyhjän B, saitte jo tyhjän. Varo, varo, varo! Vittu, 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 pää! Fuck arena! One enemy remaining. Oi oi, suoraan siihen. Missä oli viimeinen vihollinen, vittu. Miks te plättää tohon? Reloading. En mä tiiä. Oliks se täällä se... Ei mitään hajoa. Se oli siellä Windowsissa, joo. Pää, aika nopea ammoja. Mennään hyvää. Sinun on sulle asiassa ollut. Se on vähän kalliin päälle. I'll outshine all their radiance. Tää Salvex the Garden. No ruusu, myssy ase. Haluatko sä Phantomin vaan Vandali? Mä voin ottaa Vandali välillä. Mä voin ottaa opi. Ole vaan. Niin, ei ole vieläkään rahaa. Oppirahat. Ja se on jetti vielä. Kari paprika. Saattaa olla jossain mennään ylhäällä. Silti. Saattaa olla jossain. Jep. Ola. Mä heitän siihen eikä ton... Jop. Joo. Tätä aina, joka pystyy kurkkaa tää. Ok. Mä menen. No, mä tyylisistyin kans. Ai sulla on pommi! Täältä tulee joku täältä vasemmalta. One enemy remaining. Missä oppi? Missä oppi? Ei kun siinä myös kimi! Ois tää antanut mun ottaa se oppi sitten. Sorry. Ei haittaa, mulla on varaa ostaa uusi. Mä voin ostaa sulle. Mä oon rikas. I need a drop. Cheers! Siellä on vielä enemmän rahaa. Voi jäädä tähän, jos mennään alle, mä voin jäädä tähän. Okay. Joo, voidaan tää mennä. Lonkero, punkero. Oli se lehti loppi. En mä tiedä, ei ole lähde. Face your fear! Mennään alle, sit tää vittu sova ja loo pommi. Jää kattokulmiin. Vittu! Spike down, mid. Mä voin laittaa se seinään kerran kesken. Joku. Going up! Got spike.
Last player standing. Ai no kaikki elossa. Mä en tiedä onks se enää. Ei varmaan. Voit myöskin seivaa tähän jos haluut. Mihin vittu mä menen? Sinne tänne nurkkaan. Ei kun hiljaa. Ja sit kautta ne pitkälle. Joo. Kyykystä en tiedä. Hyvä. Sieltä tuli toinenkin, sieltä tuli toinenkin. 30 seconds left. Joo, no, me oikeelle. Se on sellainen smoke. Sä et halua, että sä pääsee tänne. Kyykystä! Aikamoisia ammuksia. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? No. Tapoin sen. Mä tapoin sen. No nyt kun niillä on oppi, tää on vähän vaikeempi. Jep. Joo, no mennäänkö? Se on kiinni. Meidän pitää ääntä B-sä. Toivottavasti ne pelaa aggressiivista, me saadaan tappoja. Se on jos mä en halukkaan tätä oppia koskaan. No ei, mä en suosittele nyt oppia, kun niillä oppi. Mennään tästä midin kautta tonne sen. Tänne tota... Perseen näkyy! Se olikin tuolla syvällä. Ei ollu. Olikin tossa. Ei oo, mä katsoinkin, että näyttää ihan, että se oli tossa ihan lähellä. Mä vaan ampuin sieltä muuten. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. No nyt niillä on yksi oppi. Yksi täysoppi ja yksi no. Oppi. Light shield. No. Ne voi tehdä. No. Joo. Yes. Yes. Haluatko joku ruusu mulle ottaa sulle? Ei, mä sain tämmösen hienon pyssykän. Vau, si vau. On liikaa rahaa. Mihin me mennään? Selvä. Mä tänne. Mennään selvä. Oh, ei mennäkään. Voisi tapoin sen, mennään sittenkin. Mitä vittu? Ota en tappanut. Reloading. Se mitä? Laitin. Joo, siellä on fani, fani kuolle. Joo. Täällä on ihan tyhjää. Plättää. Mä lataan. Sagea metsästän! Voi vittu, onneksi se tappoi se. Mulla oli 2 HP, mulla oli selkä tonne päin just. Tahtunut saada. Do you want to dance? I'll lead. Ruusu top räkken täällä. Jee. On mulla vaan 4 tappaa. Jep, mä katsoin ihan samaa. Mä sanoin, mitä? Mun mielestä mä oon pelannut mahtisuoritukset. Jep, mahtisuoritukset. Jep, mahtisuoritukset. Sit sua ensikö vähän tappoi. Mitä hittoa? Tosi outoa. Mun mielestä on sellainen ihan hyvin. Niin joo. Niin ei oppii, miksi me ei mennä siihen? Ai okei. Okay. Jets grounded. Mä laitan... Ei ku... No, okei. Okay. Tappakaa se. Sovalo pommi sit. Kyllä, mä oon omaa reissiin. One enemy remaining. Push. Push, baby, push. Sagea, mä metsästä. Täällä on se vuoli. Täällä. Mä näin sen kartan silleen niinku joku puoli sekuntia sit kuuluu pum. Mä tortinen kattoin jonnekin, mä en tiedä miten se kattoi sen aikaa. En todellakaan kattonut karttaa. Haluatko joku jotain? Anyone need something? I can buy. Who needs what? Mä oon vittu mun kroisoksii. Kroisoksen pojat. Jep. Ruusu, sulla on toi jutun päästä ulti. Jaa, yeah, niillä ei vieläkään oppi rahaa. Me voidaan tupla oppaa tästä. Laitan tota... Tai no, itse asiassa. Suojatkaa mua! Joo. Sen verran mitä pystyy, no. Mitä näkee. What
Sori, mä en tiedä miksi mä laitoin sen siihen. Joo, mä laittaa se pommi. Shut down. My planet. Joo, tää oli vähän nolosti pelattu. The feeling area. Onks tää jo vika kierros? Ei. Enemy. One enemy remaining. Näin sen kartasta. Mä kuolin! Siis... Keida. Last round before the switch. Buy all you need. Anyone need something? Anyone need something? Mä voin ottaa heitä sen hienomman Phantomin. Go, go, go! Kiitos! Haluuks sä... Mä voisin ottaa hienomman opin kanssa, mä heitän vitu yhden opin mennä. Ok, no niin nopee, nopee, nopee! Ai, se osti sitten, ok. Sit never mind. No. No, ok. Huh? Mä laitan. Ai, vittu se! Mä en nähny mitään! Mä kuolin. Pitäis suojaa tota toi. Niin tossa again. Kassi vaan on tossa. No, ihan sama. Se on ihan hyvä. I am the hunter! Missä on mitä? Mä en yhtään tiedä missä vittu on mitäkin. Mä juoksu askelii koko ajan, mä en tiedä yhtään missä. Saitila ainakin, Fade. Ja Reina. Molemmat siellä. Joo. Aitel. Mitä? Last player standing. Oh. Miten mä en osu näitä shotteja? Se on kun mä ammuin kaikki siihen plan. Face your fear! Switching sides. If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful. There are other ways to be useful. There are other ways to be useful. Like being a prostitute. Being on a prostitute. Ei! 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 Jos that's semmoset... useful? If you're into that, I guess, yes, sure, I guess. No one says prostitute anymore, it's sex worker. So you're being on a sex worker. Sexual influencer. Tän oikeet... guess. Oh my god. Se. Ota, sulla on. Enemy spotted C. Onko se vuolattiin? Ai vittu. Ai vittu, mä osuin sitä päähän. Tiedä miten se osui mun päähän, vaikka se koko ajan meni ikkunassa. I'm sorry. Weapon here. Go, go, go! Spike planted. Hyvä. Se on. Hienosti ammuit pää, vaikka tähtäinen ei kyllä ollut sen. Hei niin. Siinä vasemma. Oi, yhtä. Mä kuolin! Jep, sä menit ihan tukaisin smokeen. Kun
me spämmään. Return to dust. Toi oli kyllä vähän. Enemies close. Eyes up. Aika hassu. Jep. Ai ai ai. Toteeks varmaan niinku tässä ruudussa ehkä niinku 5 sentin pääs, mihin se kuti lens suoraan sitä päähän sit sun tähtäimestä. No ei se ehkä niin kaukana ollu. Oli vaan aika, aika kaukana se kyllä oli. Joku 3 senttiä. Aha. Count them. Miten se osui mua 2 kertaa? Help. Silleen niinku... Someone's been here. Teen. Ai perse. Vasemmalle joku. Kaan saada sitä. Näki taas osittain susta. Tää on silleen puoliksi taas kurkannut puolikset. Sillä on kans tommonen härkäviuhka. Ja pieni no. Kakku. Pieni niin kakupala. Ja roikkuu tässä tuo yks veris, let's go. Ei se oo tää se. Ei näköä. Hiä! Niin vähän parempi pyssy. Ei saa lataa. Pyssy on melkein tyhjä. Se on minun. You want me serious? You got it. Mun ruumis was consumed. Oh, by the explosion. Explosion. Ei, mä otan paremman peliasennon. Go, go! Klassikko. Tästä ei tuu mitään. Vaihdan asentoa. Vähän tällaseen etukenoon. Ei taida olla se. Right here. Vittu. Tää kierrää tähän toivottavaa. En mä käytä nyt silloin joppi. Joo. No. Onks se tää A kuosta nyt vähän hiljaisel? Ei täällä oo ketään nyt kuitenkaan, mitä vittu. Joo, B on kuullu ääni. Ei kyllä sit siellä joku oli. On siellä toinenkin, siellä on toinenkin. Siellä on toinenkin. Ei, B on plantti, B on plantti. Spike planted. Message sent. Irse reikä sieltä. Grenade! Okei. Okay. Samalla oppi. Poija sai opin. Ai niillä oli oppi. Joo. Se jätti vettä silmua päähän. Oho, crystal voi vetää. Good job! Yay! Itseasiassa kyllä minä ammuin tuon lähitaistelussa tuon omiinin tällä taivilla. Päästimme sen saken. Joo, mut sen saken. Se oli. Se oli. Tarviiks joku teistä aseen? I need a drop. Sä oot vandalin. Aa. Sä voit vaihtaa ruusun kai, jos sä oot... Ruusulla on spekki. Ei oo väliä, kun mä saan. Oh, itse asiassa mä voin ostaa vielä joku aseen, jos te haluatte. Jos ei täällä. Vittu, mä oon myös. En tullu. Get out of my way! Tee taas tysy. Okay. Tässä karakes. Tässä on 2 muutakin. Joo, mä katon ristiin. Mersi reikä vittu. En näe. Se
Garage. Spike down, C. Vittu, perse paska ase. Se pituus voi kestää niin kauan ladaan. Voi vittu. Last player standing. Ome varmaan tulee sun oikeelt. One enemy remains. Ei vittu! Mä tapoin se omenilta! Vai soke! Y'all better keep up! Vittu mä oon saanut sitä omeni tapettua. Sain sen sakeen. Mä en tiedä miten sä et ampunut sitä sakeen. Sä voi ampua sen sakeen. No sinä, joka olit siellä garages kanssa. Katso siihen ristiin. No kato, kun mä ammun jetin, sit mä näin, että sieltä tulee muit, mä menin lataa. Sitten meni ampun uudestaan, mut sit siinä ei ollut enää kuin se omen. Oko. Mut sit se omen ei kuollut. No, en mä saanut sen tapettua. Oko. Joo, kaikki on siellä. Kaikki, aina joku tulee siellä. Yrittää tulla siellä. Flash! Ai vittu, mä tulin sen sitten. Jes, One enemy remaining. Oon, se vaan hyppäs mun yli. Ja sit mä mukaan osuin siihen vähän. Match point. Aluks joku vandali? Mulla on. Joo, mä voin ottaa, koska mulla on rahaa. Ei pääse oppaile, kun mä en tapa ketään, niin mä en saa rahaa. Mulla on 28 shieldia. Eikö se meinaa ostaa uutta? Ei mun riitä rahaa. No voi pyllä. Sageroinen. Täällä tulee joku karakas. Kaikki on täällä. Täällä on ihan vitusti. Spike down A. Here we go. Begins. Face your fear. Go get him. Onko se nyt aalla vai? Näköjään. No juksuksi. Tää kyllä kuuluu aika hiljaiselta. Ah, siellä on pommi. Hyvä ruusu! One enemy remaining. Spike down A. Mä menen puukottaa tuolla. 30 seconds left. Joo. No. Okay, defenders win. Ei mä saanut ruusuun kiinni. Don't mess with me. Mähän pelasin loppupeleissä sit näköjään ihan paskasti. Ei ku, hyvin sä pelasit. Riitti sinä aikoina, sä pelasit tosi hyviä. And that's all that matters. Jep. Ei perse sunkaan. Menit... Yeah. Menit damaa. Senkin kakka no. Sulla on 6 first bloodi. Tuo on varmaan sun uusi ennätys. Voi olla. Kans capturesin sun hienon oppihetken, kerttu.